Kiitoksia puheenjohtajat. Kiitoksia järjestäjille tilaisuudesta saada puhua täällä. Tämmöinen otsikko mulle annettiin ja mä voisin vastata vaikka heti, en ole mihinkään kadonnut. Ennen kuin mä päästän Hiilamon sitten omaan esitykseen, niin mä ehkä pikkasen yritän vielä vähän perustella, että mitä mä tarkoitan sillä, että mitään kauhean dramaattista työmarkkinoille ei ole tapahtunut. Ja eikä ole ollenkaan selvää, että tässä lähiaikoina mitään kauhean dramaattista tapahtuukaan. Tässä on semmoinen, riskeistä ei ole ainut se, että tässä ryhdytään hätiköityihin toimenpiteisiin ennen ongelman syntymistä. Koska me nyt tiedetään yksi asia varmemmin. Nyt me tiedetään, että 10 vuoden päästä me tiedetään tarkemmin, miten tämä meidän työelämä on muuttumassa. Ja sen me tiedetään nyt hyvinkin tarkkaan, että ei näitä koskaan ennen näitä tämmöisiä mullistuksia ihan muutamassa vuodessa tapahtunut. Että niin jäykkää kuin poliittiset toimenpiteet onkin, niin kyllä ne sitten, jos oikeasti jotain niin rajua tapahtuu, että ne pitäisi 3-4 vuodessa ratkoa, niin kyllä mä uskon, että meillä sellaisia hallituksia sellaisessa tilanteessa syntyy. Aika paljon tästä esiintyy mun mielestä väärinkäsitystä siitä, että mitä työmarkkinoilla on tapahtunut, ja yksi käsitys on ehkä sen tyyppinen, että työpaikkoja on koko ajan vaan vähentynyt. Ja tässä nyt katsotaan, mä katson nyt, jätän nyt tässä vaiheessa tällä kertaa julkisen sektorin ulkopuolelle, koska se tulee poliittisten päätöksien kautta. Se osa, mikä on politiikan kohteena vain epäsuorasti, on yrityksien rekrytointipäätökset, että me tuossa nähdään nyt sitten kahdella tavalla mitattuna, miten työllisyys on Suomen yrityssektorilla kehittynyt 1975 lähtien. Tuossa oli 90-luvun alkupuolella raju pudotus, joka ei tietenkään liittynyt suoraan mihinkään teknologiseen murrokseen, vaan liittyy sellaiseen asiaan, mitä aina taloudessa tulee taantumia. Ja ne joskus on oikein niin rajuja, että ne kääntyvät lamaksi. Ja niihin olemassa välineet, niitä on niin setvitty. Mun mielestä Suomi selvisi tuosta lamasta todella hyvin, kun ottaa huomioon, kuinka raju se oli. Että meillä on taloushistoriassa paljon esimerkkejä maista, joissa on tapahtunut tuommoinen romahdus, eikä ole lähtenyt tuolla tavalla kivasti nousuun, niin kuin Suomessa tapahtui 90-luvun jälkipuoliskolla. Varmaan siinä oli paljon onnesta kyse, mutta ehkä siinä oli myöskin hyvää tekemistä taustalla. Yksi ongelma näissä luvuissa on, että ne antaa liian staattisen kuvan työmarkkinoiden toiminnasta. Ja tämä on sellainen asia, joka on aika hyvä pitää mielessä, kun me nyt mietitään näitä teknologian murroksia ja globalisaation vaikutuksia niin kuin tästä eteenpäin. Niin yksi asia on se, että meidän työmarkkinat ovat iät ja ajat ihan älyttömän turbulentit. Meillä jatkuvasti työpaikkoja on tuhoutunut valtava määrä. Ja yksi tapa katsoa, ikään kuin purkaa tuo äskeinen kuvio tällaiseen osaan, että jaetaan, että mikä osa tiettynä vuotena olevista ihmisistä työskentelee tämmöisissä jatkavissa työpaikoissa. Ja mikä osa työvoimasta työskentelee uusissa työpaikoissa. Ja nyt tarkoitan uusilla työpaikoilla sitä, että kun me käydään läpi kaikki Suomen toimipaikat yrityssektorilla, ja katsotaan, missä toimipaikoissa työskentelee tänä vuonna enemmän väkeä kuin työskenteli edellisenä vuonna. Niin ne on ne työpaikkojen lisäykset. Kun nämä kaikki työpaikkojen lisäykset lasketaan yhteen yrityssektorilta, me saadaan luku, joka on jotain 150 ja 200 000 välillä. Niin paljon meillä joka vuosi on keskimäärin syntynyt uusia työpaikkoja. Pikkasen se on vaihdellut. Mutta niin kuin tuosta keltaista kuvasta laitetaan, että sitä on ollut, että jopa laman aikana me oli valtava määrä uusia työpaikkoja. Ja kun tämä suhteutetaan tuo uusien työpaikkojen määrä tuohon kokonaistyöllisyyteen, koko yrityssektorilla me saadaan sellainen luku, joka on tuossa 10-15% vaihteella, noin 12% keskimäärin vuodessa. Tarkoittaa sitä, että joka vuosi meidän työpaikoista uusiutuu keskimäärin 12%, tai siis on jo menneisyydessä. Ja tuo 12%, jos meillä tapahtuu tällaisia asioita, että meillä on joukko yrityksiä, joissa omistaja eläköityy ja yritys lakkautetaan, niin siitä menetään jotain työpaikkoja ja me mietitään, että se on joku ongelma, niin se kannattaa laskea ne työpaikkojat suhteuttaa siihen, että kuinka paljon meillä joka tapauksessa syntyy olemassa olevia yrityksiä työpaikkoja. Työmarkkinat ovat dynaamiset.
Sitten me voidaan vielä jatkaa vähän jakaa sitten tätä, saadaan kuva, että minkälaista tämä yrityssektorin dynamiikka on, niin jakaa nämä uudet työpaikat vielä kahteen osaan. Eli osa meidän uusista työpaikoista tulee siitä, että on perustettu ihan kokonaan uusi tuotantolaitos, uusi toimipaikka. Ja se on nähty, niin tällä tavalla luotujen uusien työpaikkojen määrä on noin 4% koko yrityssektorin työpaikoista. Mutta pääosa uusista työpaikoista syntyy jatkaviin toimipaikkoihin, jotka ovat siis lisänneet henkilökuntaa. Siis niillä on ollut nollaa suurempi määrä edellisenä vuonna, että ne on vain kasvattaneet. Aika tasastahan tämä muuten on aina muutamia piikkivuosia, milloin on tullut vähän enemmän, mutta se mikä vaihtelee enemmän, ikään kuin herkemmin suhdannevaihteluina, on tuo työpaikkojen määrän muutokset näissä jatkavissa toimipaikoissa. No, tietysti tämä sama asia, tällä kolikolla on toinenkin puoli. Meillä samaan aikaan myöskin tuhoutuu työpaikkoja paljon, se mitataan ihan samalla tavalla. Me katsotaan tiettynä vuotena kaikki ne toimipaikat, joissa on vähemmin henkilökuntaa kuin edellisenä vuonna, lasketaan nämä vähennykset yhteen. Ja sitten kun tämä lasketaan yhteen, me saadaan joku luku, joka on jossain 150 ja 200 000 välillä. Ja kun se suhteutetaan tähän yrityssektorin kokonaismäärään, me taas saadaan se luku, joka on joku 10-15% välillä. Mutta onnekkaasti meidän yrityssektorilla on nyt työpaikat tällä aikaperiodilla kasvaneet aika paljon nettona, joka tarkoittaa sitä, että meidän työpaikkojen syntymisaste on ollut keskimäärin kovempi kuin tuhoutumisaste. Mutta tästä me, ja edelleen samalla tavalla kuin edellä, niin me voidaan myöskin tämä työpaikkojen tuhoutuminen jakaa niin kuin kahteen osaan. Yksi on, tulee siitä, että tuotantolaitos on kokonaan laitettu kiinni, että siellä ei enää ole yhtään työntekijää seuraavana vuonna. Eli tuon verran meiltä tuhoutuu työpaikkoja poistuvista toimipaikoista, ja sitten tuo loppuosa työpaikoista menetetään toimintaansa supistavissa toimipaikoissa. Me nähdään, että tuo poistumisvirrat on ollut itse, tuhoutumisaste on ollut itse sangen vakaa koko tuon vuodet 1995 vuoteen 2006. Eli poistuminen on ollut itse asiassa aika stabiilia. Ja kun me verrataan tuohon edelliseen kuvaan, me huomataan, että syntymisasteet on kyllä vaihdellut niin kuin tässä 90-luvulla. Että tuho on ollut, jos joku tässä asia on ollut vakaampaa kuin toinen asia, niin tuho on ollut vakaata. Syntymisasteet ovat pikkasen vähemmän vakaata. Sitä tämä kuva näyttää. Ainoastaan tämä säännönmukaisuus menee rikki sitten näiden kriisien aikana, joka myöskin ehkä usein sumentaa tämän meidän perspektiivin. Me täytyy muistaa, me ollaan kiinnostuneita kuitenkin trendeistä, kun me ruvetaan miettimään eteenpäin, ja me ei kannata niin kuin liikaa sotkeutua yhden tai kahden vuoden havaintoihin. Tämä vuosi 2009 tai 2008, miten se nyt kirjautuu näissä tilastoissa, oli tämmöinen oma poikkeuksensa. Silloin meillä tuhoutuu työpaikkoja paljon. Itse asiassa, se on itse asiassa ainoita vuosia, milloin on ollut vuoden 95 jälkeen niin tuhoutumisaste jotenkin erityisen kohollaan. Edellinen piikki oli nähtävissä silloin 90-luvun alulla. Eli tuhoutuminen on niin kuin yleensä aika stabiilia, mutta kun välillä lähtee rytisemään oikein kunnolla. Ja tämä on minusta ihan kiinnostava asia. Varmaan aika monestakin mielestä niin kuin miettiä, että miten meidän talouskehitystä pitäisi ajatella ja miten siihen pitäisi puuttua. Yleinen käsitys on se, tai korjatkaa jos mä olen väärässä, että on ajateltu, että työmarkkinat ovat muuttuneet ja muuttumassa entistä turbulentimmaksi, epävarmammaksi, ja se jotenkin tuntuu järkeen käyvältä. Tuotteiden elinkaaret on lyhyempiä, me tiedetään, että me käytetään hyvin erilaisia hyödykkeitä, kun me käytettiin 5 vuotta sitten. Jos lehtiä lukee kovin paljon, niin tulee se kuva, että ihmisiä irtisanotaan paljon tiivimmin kuin koskaan aikaisemmin. Ihmiset kokee lehtien mukaan suurempaa epävarmuutta työelämässä, mitä koskaan aikaisemmin. Mä en tiedä, luenko mä vääriä lehtiä, mutta tällainen kuva aika usein tulee, jos lukee Hesarin kaltaisia lehtiä. Ja se tulee niin kuin järkeen käypäätä. Tuntuu, että tämän epävarmuuden taustalla on kaksi asiaa, joista myöskin koko ajan puhutaan. Teknologinen murros, digitalisaatio, robotit ynnä muut. Ja sitten globalisaatio, koska yrityksiä on entistä helpompi siirtää toimintoja rajojen ulkopuolelta. Kaikki tämä tuntuu niin kuin täysin loogiselta ja suorataan vastaan sanomattomalta. Ongelma vaan on se, että ne indikaattorit, millä nyt sitten näitä työpaikkojen turbulenssia mitataan,
näitä työpaikkavirtoja, näitä työpaikkojen syntymiä ja tuhoutumia, niin ne eivät mitään tukea sille käsitykselle, että me työmarkkinat olisi muuttuneet jotenkin dynaamisempaan suuntaan. Itse asiassa päinvastoin. Näistä mittareista voidaan laskea tämmöinen indikaattori. Mä en mene yksityiskohtiin, mutta kerron vain sen indikaattorin intuition. Se on indikaattori, joka mittaa sitä asiaa, että kuinka paljon tapahtuu samaan aikaan syntymistä ja tuhoutumista. Eli esimerkiksi niin kuin työpaikkojen vaihtuvuuden indikaattori. Sillä on sellainen nimi kuin excess job reallocation rate, eli ylimääräinen työpaikkojen vaihtuvuus. Tämä on työmarkkinakirjallisuudessa aika paljon käytetty indikaattori. Me voidaan tällä mitata, tämän kohta näytän tuloksia, mä näytän vielä, erikseen Suomesta ja Yhdysvalloista. Ja nämä molemmat on vielä jaettu kahteen osaan, teollisuuteen ja yksityisiin palveluihin. Eli meillä on 4 tapausta. Ja yhdessäkään tapauksessa nämä indikaattorit eivät anna mitään kuvaa, merkkiä siitä, että työmarkkinat olisi muuttunut jotenkin entistä dynaamisemmaksi. Tulokset näkyy tässä. Paljon on kohinaa, mutta jos hypoteesi oli, että noissa on ylöspäin nouseva trendi, niin mä väitän, että se trendi jollain tilastollisella tai järkevällä päättelyllä voi päättää, että se hypoteesi ei saa tukea. Mä en nyt väitä, että missään yksittäisessä maassa on kiistatta alaspäin tuleva trendi, mutta kyllä mun silmäpalloestimointi tuottaa sen tyyppisiä tuloksia, että tämä maailma on pikemminkin menossa niin kuin tylsempään ja rauhallisempaan suuntaan kuin kiivaampaan suuntaan, kun sitä asiaa tarkastellaan toimipaikkatasoa työpaikkojen tuhoutumisen kannalta. Tämä on asia, jota taloustieteilijät ovat kasvavassa määrin alkaneet ihmetellä, että mistä ihmeestä tässä on kyse. Paljon mulla on aikaa, koska mä voisin puhua tästä vähän kauemminkin. Paljon? 5 minuuttia. Okei. Yksi lyhyt, mun mielestä ehkä tärkeä puoli on se, että Yhdysvalloissa tuo alaspäin trendi on käynnistynyt tuossa 2000-luvun alkupuolella sekä tehdasteollisuudessa että yksityisissä palveluissa. Tämmöinen ajallisesti sattuu täsmälleen yhteen sellaisen asian kanssa kuin tuottavuuden kasvun hidastuminen. Yhdysvalloissa tuottavuuden kasvu on hidastunut 2000-luvun alkupuolella. No se, että kaksi asiaa tapahtuu yhtä aikaa, ei vielä tietenkään osata mitään syy-seuraussuhdetta, mutta on olemassa erilaisia teoreettisia ja muita empiirisiä analyysejä, joiden perusteella voiden ajatella, että näiden asioiden pitäisi olla kytköyksissä. Koska mitä muuta tuo työpaikkojen vaihtuvuus on kuin sitä, että jos on vahva teknologinen murros, niin toisissa toimipaikoissa otetaan uusia teknologioita käyttöön, jotka korvaavat aikaisempia. Ja meillä itse asiassa on näyttöä siitä, että nämä asiat on yhteydessä. Eli se, että 90-luvun puolessa välissä oli työpaikkojen vaihtuvuus Yhdysvalloissa korkea, niin yksi selitys sille on se, että se oli aikaa, jolloin tuottavuuden kasvu oli nopea. Toimialoittain, kun vielä tarkastellaan, siellä tulee lisätukea tälle väitteelle. Yhdysvalloissa työpaikkojen uusiutuminen kiihtyi, siis silloin kun se kiihtyi, 90-luvun, nimenomaan niillä toimialoilla, joilla tuottavuuden kasvu kiihtyi. Ja nämä oli vielä niitä samoja toimialoja, joissa käytettiin ICT:tä enemmän kuin muilla toimialoilla. Mutta me puhutaan menneestä maailmasta. Siis se ICT-vallankumous ei nyt, sitä ei ole nyt. Se oli 90-luvun jälkeen, se näkyy näissä tilastoissa, se näkyy näissä työpaikkavaihtuvuusmittareissa, se näkyy tuottavuustilastoissa, se näkyy myöskin työntekijöiden liikkuvuudessa. No nyt kun mulla ei ole enää kovin paljon aikaa, niin mä skippaan tämän. Ja siirryn vielä sitten tähän viimeiseen murrokseen. Yksi asia Suomessa on kuitenkin kiihtynyt, tai ainakin meillä on pikkasen näyttö, joka on kiihtynyt. Se ei liity vielä tähän kuvaan, vaan se liittyy tähän kuvaan. Tuossa tuo valkoinen viiva kertoo tästä työpaikkojen vaihtuvuudesta, mä piirrän sen tuossa uudestaan, mutta me voidaan samalla tavalla mitata työntekijöiden vaihtuvuutta. Eli kuinka paljon tapahtuu sitä, että samaa toimipaikkaa toisaalta sinne tulee väkeä, että sieltä lähtee. Niin, ja sillä on myöskin tämmöinen indikaattori kuin ylimääräinen työntekijöiden vaihtuvuus, niin siitä meille tulee näyttöä, että sitä on tapahtunut, mutta sitä ei ole tapahtunut tehdasteollisuudessa, vaan sitä on tapahtunut ainoastaan yksityisissä palveluissa. Ja yksi selitys tälle on se, että itse asiassa tämä
rakenteiden muutos on keskittynyt enemmän yksityisiin palveluihin ja se on mennyt toimintotasoille. Yksi tulkinta sille, miksi tätä tapahtuu, on se, että kun toimipaikassa tehdään erilaisia tehtäviä ja ne tehtävärakenteet toimipaikkojen sisällä muuttuu, niin ne toiminnot, joita laajennetaan, niihin tarvitaan eri ihmisiä kuin ne ihmiset, jotka tekevät niitä toimintoja, jotka tässä korvautuu. Ja tämä tietysti on sellainen saikka, joka on näiden ihmisen kannalta tietysti hyvinkin olennainen. No nämä muutostekijät, nyt kun mulla on ilmeisesti 3 minuuttia aikaa, vai mitä nyt mahtaa olla, niin tiedättekin tässä, mainitsitkin globalisaatiosta, mä osaatte nopeasti taitavia lukemaan noita kuvioita, pari kuvioita näistä trendeistä. Eli keskipalkkaisten ammattien osuus Suomessa on pienentynyt, tällä polarisaatiolla tarkoitetaan. Meillä on siis syntynyt, ja kun se kysymys on, että minne hyvät työpaikat ovat kadonneet, ei ne ole minnekään kadonneet, niitä on tullut pirusti lisää. Ja niitä on tullut ihan valtavalla tahdella. Eikä tässä vielä kaikki, meillä on myöskin lisääntynyt myöskin matalan työpaikkoja. Se vaan, mitä on, meillä on tätä välitasoa vähän kadonnut. No, sitten näissä taloustieteilijöiden tutkimuksissa on menty sitten katsomaan näitä ammattinimikkeitä tietyllä tarkkuustasolla, ja sitten on katsottu, että minkälaisia tehtäviä näihin ammatteihin liittyy, ja ne on pystytty indeksoimaan ikään kuin näiden ammattien niin kuin tämmöinen tyypilliset piirteet. Niin me nähdään, että meillä, toi kuvio vähän kertoo, että minkälaiset tehtävät meillä on lisääntynyt ja minkälaiset meillä on vähentynyt. Muodollista koulutusta vaativien tehtävien määrä on koko ajan lisääntynyt, joka tukee sitä käsitystä, että korkeakouluihin on ollut ihan järkevää lisätä panoksia, koska niiden kysyntä on lisääntynyt koko ajan. Joku voi tietysti väittää, että nyt aika on ohi, mutta sitä ei, niin kuin näistä datoista sitä ei pysty kyllä lukemaan. Abstraktien tehtävien osuus on voimakkaasti kasvanut, mutta samaan aikaan rutiinitehtävien osuus on pienentynyt. Ja se, mikä ehkä viimeisenä asiana nyt tuossa, kun nyt mulla on enää 1,5 minuuttia jäljellä aikaa, niin on se, mikä ei pitäisi olla yllättävä, mutta meillä oli vielä 90-luvun loppupuolella aika paljon ammatteja, johon sisältyy paljon sellaisia tehtäviä, jotka ovat siirrettävissä ulkomaille. Niin kun me kuvaa katsotaan, niin nyt niitä on paljon vähemmin kuin niitä oli silloin. Eli ne on nyt sitten siirtynyt ne tehtävät pois. Ja tietysti se on niin kun, nyt on puhuttu siitä, että tulee takaisin, mutta ainakin tämmöinen vaihe on ollut nyt vaihe, että meillä on tietyllä tavalla nyt tehtävärakenteet muuttuneet. Eli sellaiset, jotka ovat olleet siirrettävissä, ne ovat siirtyneet pois. Ja nyt vielä viimeinen asia. On pohdinta siitä, että onko tämä polarisaatio, oliko tämä transitiovaihe, joka liittyy teknologiseen murrokseen. Meillä Suomessa polarisaatiota ei tapahtunut vielä ennen vuotta 2000. Tämä on ilmiö, joka on käynnistynyt 90-luvun loppupuolella. Sillä oli siis alkupää, ja monesti sellaisilla asioilla, joilla on alku, niillä on myöskin loppu. Eli se, että meillä on ollut polarisaatio tällä aikavälillä, ei ole mikään tae, että polarisaatio tendenssi jatkuu määräämättömästi, mutta sitä me ei vaan tiedä, että meillä on enemmän tai vähemmän valistuneita spekulaatiota asiasta. Näihin tylsin sanoin päätän puheeni. Kiitos.